Kronakapitalin laskurahoituksella saat yrityksesi kassakiertoon vauhtia. Muuta myyntilaskujesi pitkät maksuehdot nopeasti rahaksi. Ostamme myyntilaskusi kaikki tai vaikka yhden. Toimi siis nyt. Kronakapital.fi. Jykän grilli. Meiltä frisbeen kokoiset hampurilaiset ynnä muut annokset jokaiseen makuun. Perinteikästä nälänsiirtoa jo vuodesta 2002. Tehnyt paras ostos nappaamalla alesuosikit omaan pihapiiriisi. Täyttääkö tarpeesi monikäyttöinen Lillevilla isokari? Vai tarvitsetko laadukkaan ja tukevan rentukkalaiturin? Saunan lämpöä kaipaaville moderni Lillevilla kallavesi. Tilaa heti omasi. Oltiin yövuorossa, niin sit myö Jarinkaa vähän ummistettiin silmiä. Ja nyt meillä on 500 000 ylimääräistä pussia maailman parasta lakua. Ei kukaan saa myytyä tuollaista määrää. Herra Tokmanni on saapunut tehtaan alueelle. Herra Tokmanni. Herra Lakritsi. Mukava nähdä taas. Saavuit kreivin aikaan. Maailman parasta lakritsia. 10 € pussi. Niinhän siinä taas kävi, että nyt saat Tokmannilta Kouvolan lakritsia vain noin 3 € pussi. Ja jatkossa niitä silmiä ei sitten ummisteta. Tervetuloa. Tyylillään. Hoviruoka. On huvivaltio vauhtista sää, joka vuotinen matkaa. Ilo ylin ja riemu rajat olevan, huvivaltio olevan. Jaksellut. Oikein hyvin. Älä välitä, sattuu sitä isommillekin. Suomen sairaalatukusta. Hoiva- ja hoitotarvikkeet myös yksityiskäyttöön. Sairaalatukku.com. Nyt on kyllä äiti vaasalaineissa. Jep. Varaa oma Vaasalain elämyksesi osoitteessa vaasalain.com. Grillata. Kesän makuisen. Millainen kaupunki voi olla avaruuden pääkaupunki? Seinäjoki, avaruuden pääkaupunki. Thank you.
Oikein ihanaa iltaa ja lämpimästi tervetuloa seuraamaan Tangomarkkinoiden suoraa finaalilähetystä tänne Seinäjoki-areenaan, niin yleisö täällä kuin siellä Eveo-kanavallakin. Ja hei, todellakin parin tunnin kuluttua meillä on valtakunnassa uudet tangokuninkaalliset 2023. Ensimmäisellä kierroksella päästään kuulemaan perinteisiä tangoja meidän upean 10 finalistin esittämänä, jonka jälkeen arvovaltainen tuomaristo sitten valitsee 4 kilpailijaa superfinaaliin, ja siellä me kuullaan sitten moderneja tuttuja kappaleita tangoversioina. Juuri näin, ja kun tämä on kerran laulukilpailu, niin meillä on myöskin arvovaltainen tuomaristo paikalla. Esiintymisvalmentaja Marko Bjurström. Tango kuningatar vuosimallia 92, Eija Kantola. Tuomariston puheenjohtaja, tango kuningas vuosimallia 2010, Marko Maunuksela. Artisti Katri Ylander. Ja artisti sekä juuri valmistunut laulunopettaja Antti Ketonen. Hieno tuomaristo, mutta vielä hienompi on orkesteri, nimittäin Sami Pitkämön orkesteri, jonka kapellimestarina itse oikeutetusti Sami Pitkämö. Minä olen H.P. Parvianen ja on ilo ja kunnia juontaa tätä upean Susanna Laineen kanssa. Kiitoksia. Ja nyt, hyvä yleisö, jännitys tiivistyy. Laitetaan kilpailu käyntiin ja ensimmäinen esiintyjä on Kullervo Kauppi Säkylästä. Let's tango! Mun supervoima on ehdottomasti te yleisö ja ihmiset, niin musiikissa kuin elämässä. Te annatte mulle musiikin puolelta sen viimeisen silauksen, millä mä saan itteni luotua siihen fiilikseen, että mä tarjoan teille musiikillisen kokemuksen ja pystyn antamaan teille koko ruumiistani ne tunteet, mitä se kappale vaatii. Ja tietenkin myös elämässä aina on hienoa kohdata uusia ihmisiä. Rakkauden,
Kiitos, Kullervo. Näin tämä jännittävä kilpailu on saatu avattua. Ja seuraavaksi tänne lavalle nousee pirteä ja iloinen Katja Felin. Supervoima on rohkeus. Mulle on aina ollut tärkeää olla rohkea. Mä oon saanutkin siitä ehkä eniten palautetta. Et ihana kun sä uskallat ja ihana kun sä olet just sä ja ihana kun sä teet. Ja se on se, mitä mä oon tullut tännekin tekemään. Ja mun viesti on teille, mun lapselle, mun kaikille ystäville, että olkaa rohkeita ja tavoitelkaa niitä teidän unelmia. Ja nyt mä oon tänään tullut just varsinkin teille näyttää, kuinka rohkea mä oon. Sulle rakas mun sydämeni itkee, sen ilot sunt mitä vain. Sydän, se yhä jaksaa, sun vuoksi sykkiä aina uudestaan. Sydän, se kaiken maksaa, sun vuoksi taaskin mä teen mitä vaan. Suudelman kuumimman huulilta sain, tunteeni saa minun paistolaltain. Suudelman sellaisen kerran vain saa, jälkeen sen vain janottaa. Sulle rakas mun sydämeni kuuluu, sen ilot surut mitä vain. Elää sun kanssas tahdon, sun vuoksis maailman portit aukeaa. Elää, mä tuskin mahdoin, sua ennen kiinni kun portit jäi nuo. Katja, ja seuraavaksi saamme lavalle kanttorimme Harjavallasta. Hyvä yleisö, Pasi Flodström! Mun ehdoton voimavara on hymy. Mä oon ollut jo pienenä vaaleana poikana se hymyilevä poika. Koulussa jopa vähän nälvittiin siitä hymystä. Mun mä koen, että hymyllä mun on ollut helpompi lähestyä ihmisiä ja ihmisten on ollut helpompi lähestyä mua. Mä toivon, että mä voin tällä hymyllä koskettaa myös sua tänään ja tuoda iloa ja valoa sun elämään.
Mä toivon, että jokainen meistä voisi hymyillä enemmän. Sen lisäksi, että se kuluttaa vähemmän lihaksesta, on myös hyvää mieltä. Muistolle hehkuvan lemmen, kaipaava syömeni lyö. Ryöstänyt rintani onnen, on hehkuva Italian yö. Oivellasin jo raminne, kohtalo kulkusi vei. Vastaus, arvoitus, syömeni arvaa ei. Muisto on nyt vain Lago Maggiore, missä kohtasin armaani sun. Meille soit kaunis Lago Maggiore, onnen täydellisen tenho. Meiltä frisbeen-kokoiset hampurilaiset ynnä muut annokset jokaiseen makuun. Perinteikästä nälän siirtoa jo vuodesta 2002. Kapitalin laskurahoituksella saat yrityksesi kassakiertoon vauhtia. Muuta myyntilaskujesi pitkät maksuehdot nopeasti rahaksi. Ostamme myyntilaskusi kaikki tai vaikka yhden. Toimi siis nyt. Koronakapital.fi. Tee nyt paras ostos nappaamalla alesuosikin omaan pihapiiriisi.
Täyttääkö tarpeesi monikäyttöinen Lille Villa isokari? Vai tarvitsetko laadukkaan ja tukevan rentukkalaiturin? Saunan lämpöä kaipaaville moderni Lille Villa kallavesi. Tilaa heti omasi. Joka vuosi kaukana pohjoisessa todistetaan ainutlaatuista luonnonnäytelmää. Vaikka lauman toiminta voi vaikuttaa sekavalta, jokainen tietää tarkasti oman tehtävänsä. Tai ainakin lähes jokainen. Liikkeelle lähtöä edeltää tärkeä rituaali. Lauman matriarkka varmistaa, että laumalla riittää energiaa paitsi vaellukselle, myös kotiinpaluuseen. Vähennä autosi kulutusta kotimaisilla RVS-tuotteilla. Katso lisää rvs.fi. Kun tarvitset nopeasti työntekijää, Keramoren pika-apu auttaa. Lähetämme työntekijän luoksesi 1-3 tunnin sisällä pääkaupunkiseudun alueella. Saat hetkessä tehokasta apua siivoukseen, muuttoon, rakennuksille tai keittiöön. Keramore.fi. Takaisin mainoskatkolta tänne Seinäjoki-areenaan. Kilpailu on hyvässä vauhdissa. On aika toivottaa tänne lavalle lämpimästi tervetulleeksi illan seuraava finalisti. Hän tulee Raisiosta. Hän on Rosa Narmala. Mun suurin supervoima on ehdottomasti mun läheisten ja kannustajien tuki. Kannustajat sai mut vielä kerran lähtemään tähän kilpailuun mukaan ja yrittämään uudelleen. Lisäksi mulla on mukana sellainen salainen onnenkivi mukana, jonka mä otan mukaan finaalilähetykseen. Se kivi on tiikerin silmä nimeltään ja sopii horoskooppimerkille kaksonen, joka minäkin olen. Sä kuulut päivään jokaisen, sä kuulut aamuun ja iltaan, oot ensimmäinen aatoksissain. Mietin myös viimeinen, sä kuulut nousuun auringon ja liityt kuutamon siltaan. Oot aamukaste, iltaruskon laulu, yölintu sen. Nään lentävän taivaalla tähden ja sua mä ajattelen. Pois toisien luota, jos lähden, sun luotasi lähtisi en. Sä kuulut päivään jokaisen, sä kuulut aamuun ja iltaan. Oot ensimmäinen, aatoksissain, mietin myös viimeinen. Sä kuulut aamuun ja iltaan, tuot päivän riemun, joka vie mun päivän taas seuraavaan. Sä kuulut nousuun auringon ja liityt kuutamon siltaan. Sä yksin olet mulle kaikki kauneus päällä maan. Mun hiljaa soi kuiskaavan kuvittelen, nään kukkasen kauniin ja luulen, näin kasvosi takana sen. Sä kuulut päivän.
Kiitos paljon, upea Rosa. Ja seuraavaksi kuulemmekin miesfinalistien nuorinta kilpailijaa. Hyvä yleisö, Ville-Markus Westerinen, ole hyvä. Mun supervoimani täällä on tämä aito, hieno kokonaisuus. Ja se, miten hyödynnän tätä, niin on tietysti tangon kuninkuuden voitto. Ja sitten se, että tietysti tulen tekemään sen läpimurron tässä varmaankin 3-4 kuukauden aikana. Ja sen voin luvata teille. Voit siellä välttää katseen, on eessäs malli ja tulinen. Se on Hernandon salaisuus, ole, oot siellä yksi varjo vain. Soi aina helke kitarain ja viini aika riittää aina. Se on Hernandon salaisuus, ole. Tämä paikka, oiva paikka, lemmenleikin on. Ilta siellä lienee, ilta unhoittumaton. Sinun kanssa siellä varmaan tanssin taivaisin. Ja paikka tää, se meille jää myös unelmiin. Vain ja kuiskaten, sä lausut hiljaa nimen sen. Jo auke portit ihmeiden, se on Hernandon salaisuus, ole. Paikka, oiva paikka, lemmenleikin on. Ilta siellä lienee, ilta unhoittumaton. Sinun kanssa siellä varmaan tanssin taivaisin. Ja paikka tää, se meille jää myös unelmiin. Vain kolkuta ja kuiskaten, sä näytät hiljaa nimen sen. Jo auke portit ihmeiden, se on Hernandon salaisuus, ole. Hernandon salaisuus, ole. Kiitos! Olette ihania kaikki. Kiitos, Ville-Markus. Tänä vuonna kilpailussa on mukana monia ensikertalaisia, mikä on erittäin hienoa. Yksi heistä on seuraava finalistimme, Miia Laitinen. Mun supervoima on sielukkuus, hetkessä vahvasti eläminen ja tanssillisuus. Nämä asiat tekevät minusta sellaisen esiintyjän, joka heti kun musiikki alkaa soimaan, niin kokee sen niin monipuolisesti ja kokonaisvaltaisesti, että ne tarinat syttyy ihan eloon monella tavalla. Ja olen kuin elävä laulu itse. Mm-hmm.
teidän yö. Aallot vain rantoihin lyö. Kanssas kuljin siihen kahvilaan, jossa kahdestaan me haaveillaan. Taustalla yön hiljaisuus, tunteilla on tilaisuus. Onnen löysin kanssas uudestaan, en voi sitä unhoittaa. Suudelman ja champagnea sun kanssas nautin. Tämän illan tunnelma on niin kaunis. Nyt vain tahdon tanssimaan, on hetki parhain. Minut tangoon viedä saat yhden kuumimpaan. Tango tää soi meille vain, huomata muita ei lain. Huulet etsii kuumaa suudelmaa, varjot toisiaan vain koskettaa. Puikkiva tähtien vyö, sydän mun rinnassa lyö. Intohimon tulet leimahtaa, ei voi sitä sammuttaa. Suudelman ja champagnea sun kanssas nautin. Tämän illan tunnelmaa, mi on niin kaunis. Nyt vain tahdon tanssimaan, on hetki parhain. Minut tangoon viedä saat yhden kuumimpaan. Hän oli Mia Laitinen, hyvä yleisö. Seuraavaksi saamme kuulla Niilo Rantalan tulkinnan ihanasta ikivihreästä tangosta. Minun supervoimiani ovat tunne ja äly. Kumpikin siksi, että hyvä esiintyjä tarvitsee molempia. Älyä siksi, että löytyy riittävää tekniikkaa harjoitella, ymmärtää mitä tekee, ymmärtää mitä laulaa ja mitä tulkitsee. Tunnetta siksi, että pystyy välittämään oikealla herkkyydellä yleisölle juuri sen, mikä kyseisen laulun viestinä on. Näiden kahden on syytä olla syvässä tasapainossa. Meri levoton, rauhatonna lyö ylle maailmaan. Jo tullut yö, vaimeilla soi laulu hiljainen, mulle kertoen sadun armaisen. On kuin suudelmista laulais tuulikin, niin vain
kosken sydämeen, tunteletko sen, kuinka kaipailen sua omakseen. Nyt ja ainiaan rinnallasi onnen saan, kitaroiden soiton, kun mä yössä kuulen, on kuin häitä vain, kallis armahain, en soitettais. Säveleiden teen on silloin tunnen taasen, kun sua ikävöiden istun odotellen. Öinen sävel soita kauas tuonne kanta, jonne sydämein ajatuksineen sanattoman laulun säveleissä kutsun, lähelleni sun aina kaivatun, tule omaksein. Nyt ja ainiaan ota sydämein, sinulle sen suon, sulle onnen tuon. Paras ostos nappaamalla alesuosikin omaan pihapiiriisi. Täyttääkö tarpeesi monikäyttöinen Lillevilla isokari? Vai tarvitsetko laadukkaan ja tukevan rentukkalaiturin? Saunan lämpöä kaipaaville moderni Lillevilla kallavesi. Tilaa heti omasi. Oltiin yövuoros, niin sitten me Jarinkaan vähän ummistettiin silmiä. Ja nyt meillä on 500 000 ylimääräistä pussia maailman parasta lakua. Ei kukaan saa myytyä tuollaista määrää. Herra Tokmanni on saapunut tehtaan alueelle. Herra Tokmanni. Herra Lakritsi. Mukava nähdä taas. Saavuit kreivin aikaan. Maailman parasta lakritsia. 10 € pussi. Niinhän siinä taas kävi, että nyt saat Tokmannilta Kouvolan lakritsia vain noin 3 € pussi. Ja jatkossa niitä silmiä ei sitten ummisteta. Tervetuloa. Tyylillään. Hoviruoka. On huvi valtio vauhti kaikää, joka vuotinen matkan ja ilo ylin ja riemu rajatoon. Huvi valtio vauhtiin. Jaksellut. Oikein hyvin. Ai. Älä
välitä, sattuu sitä isommillekin. Suomen sairaalatukusta. Hoiva- ja hoitotarvikkeet myös yksityiskäyttöön. Sairaalatukku.com. Nyt on kyllä äiti vaasalaineissa. Jep. Varaa oma Vaasalain elämyksesi osoitteessa vaasalain.com. Millainen kaupunki voi olla avaruuden pääkaupunki? Seinäjoki, avaruuden pääkaupunki. Mun supervoimani on tämmönen raikas nuori energia ja valovoimaisuus, jolla aion hurmata koko yleisön ja laulaa teidän sydämiin. Ja mun voima on lähtenyt tuolta ihan pikkutytöstä saakka ja tangonuori-kisan voitto toi mulle semmoisen viimeisen sykäyksen, että tangokuninkatar-kilpailuun lähdetään. Ja nyt ollaan täällä ja aion tehdä kaikkeni, että ura tästä urkenis ja musta tulis pitkäkestoinen tanssilavojen kuningatar ja yleisö rakastais mua. Naisen sydän ei käy tunteilla kauppaa, kysy ei koskaan, onko onnella hintaa. Kyynelin maksoin, minkä tein väärin, sen ainoan oikean kuitenkin sinussa kohtasin. Et mua lintuas häädä, kun olkapäätäs vasten suot minun jäädä. Syliisi tahdon, lämpös kaipaan. Oot minulle hän, joka tunteeni sytytti hehkuvaan. Silti levoton, niin
sun, vaan silti levoton. Niin ihmeellinen naisen sydän on. Hän oli upea, Charlotta Saari. Kiitos Charlotta oikein paljon. Seuraavaksi päästään kuulemaan miesten sarjan viimeistä kilpailijaa. Hänen musiikkirepertuaariinsa mahtuu myös metallimusiikki, mutta tänään ollaan tangon aalloilla. Toivotetaan lämpimästi tervetulleeksi tamperelainen Jesse Laatikainen. Minun supervoimani on herkkyys, koska se auttaa mua tulkitsemaan kappaleita mun omalla persoonallisella tavallani. Ja se auttaa mua myöskin eläytyyn laulamiseen niin vahvasti, että mä pystyn unohtaa kaiken ulkopuolisen. Ja ne on mun mielestä tosi tärkeitä ominaisuuksia tangon laulajalla. Suut maan saattaa loistamaan, sanasi sun rakastetun vuorestaan riemun laulamaan, saa sointi sen. Kiitoksia paljon, Jesse. Nyt päästään finaalikierroksen viimeiseen esiintyjään. Hän tulee Ypäjältä. Hänen nimensä on Katja Karisukki ja Olet maailmain. Mun supervoimani on aika ovella. Se on sellainen supervoima, joka saa jokaisen hymyilemään.
Ja sä et voi olla hymyilemättä, jos sä näet mun kasvot ja mä hymyilen sulle. Ja sitten tässä supervoimassa on se ihana juttu, että sullakin voi olla tää supervoima, jotenka kun sä vaan hymyilet tuolla ja käyskentelet, niin eihän nyt kukaan voi olla hymyilemättä katsomatta. Eli tällainen ihana supervoima, joka on meidän kaikkien ulottuvilla. Kun pilvet tummat sä näet, niin tiedä siinä sieluni mun. Luoksesi sun, näin kertyy murehtien. Ja sateen kuuman myrskysään, kun tunnet siinä kyynelet mun. Et voi unohtaa, kuka kaiken antoi. Rakastaa, rakastaa, niin ei voi sua kukaan. Tunteiden myrskyn sä voit vain aavistaa. Kaipauksen tuulet tuo pilvet sun luo ja sataa. Kuin luontokin ymmärtää vois, olet maailmaa. Et koskaan yksin sä jää, kun seurasi on niin salainen. Vain pilvinen taivas päällä sohtaa. Rakastaa, rakastaa, niin ei voi sua kukaan. Tunteiden myrskyn sä voit vain aavistaa. Kaipauksen tuulet tuo pilvet sun luo ja sataa. Kuin luontokin ymmärtää vois, olet maailmaa. Aurinko, jos vain tahdot, niin tule luokseen takaisin. Aurinko, jos vain tahdot, niin sulla aina tiedä siinä sieluni mun, luoksesi sun, näin kertyy murehtien. Ja sateen kuuman myrskysään, kun tunnet siinä kyynelet mun. Et voi unohtaa, kuka kaiken antoi. Kiitos Katja. Näin on saatu kuulla kaikki ensimmäisen kierroksen upeat esitykset. Ja tähän väliin otetaan tuomaristolta nopeat kommentit. Jaa, tuolta kamera juoksee, no niin, mutta sitten teillehän mä vastaan, kamera kuvailee. Hyvää päivää vaan. Hei, Marko äänessä, koska esiintymispuoli on tässä mulla nyt se oikein mun työmaa tässä kilpailussa, niin mä oon niin hirveän onnellinen siitä, miten tämä tangomarkkinoiden laulukilpailu on kehittynyt siinä, että me päästään osoittamaan, miten monenlainen on hyvää ja ihanaa. Nämä kaikki 10 tyyppiä on niin rohkeita, niin omia itseänsä. Ja myöskin se, että mä toivon, että kaikille tulee nyt kirkkaaksi se, että hyvä esiintyjä voi olla niin monenlainen.
Eli karisma koostuu ajatuksen ja tunteen yhteisvoimasta, mutta se ei aina tule ulos samanlaisena. Ja kun näitä kaikkia kymmentä katsoo, niin mä oon teistä kaikista niin älyttömän ylpeä. Meillä on ollut ihanat päivät. Mutta juuri toi esiintyjyyttä, hyvä esiintyjyyttä on monenlaista. Uskotaan siihen ja viedään sitä eteenpäin. Tämä on loistava kilpailu. Kiitos Marko. Joo, on ollut ihana seurata tätä näiden kilpailijoiden matkaa sieltä videoklipeistä nyt tämän illan esityksiin. Miten huima se on ollut se kehityskaari siitä, että ihmiset on ollut tosi epävarmoja. Ne on kysynyt paljon meiltä myöskin niin kuin ohjeita, että voinko mä olla tämmöinen ja voinko mä tehdä näin. Ja täytyy sanoa, että tänään oli kaikilla ehdottomasti paras esitys ja se on varmaan tämän hienon yleisön ansiota. Että huomaa, miten nämä esiintyjät syttyy liekkeihin yleisön läsnä ollessa. Näiden muutaman kuukauden aikana ja varsinkin näiden viimeisten päivien aikana, niin nämä kilpailijat on tullut meille tosi tutuksi. Ja me ollaan ihan jo ystävystyttikin näiden kilpailijan kanssa, niin sen takia tässä tuomariston penkillä on välillä vähän vaikeaa istua. Ja me tunteillaan täällä, meillä on nessuja täällä pähkinä ja karkkikippojen takana piilossa, että pyyhitään salaa silloin, kun kamerat ei tänne käy, niin pyyhitään vähän kyyneltä silmäkulmasta. Että on tosi raadollista tässä kohtaa ruveta myöskin pudottamaan näitä hyviä ystäviä ja hienoja ihmisiä pois, mutta se kuuluu tietenkin tähän kupletin juoneen hyvin vahvasti. Mutta kyllä me tuossa tuomariston kanssa ollaan yhdessä puhuttu, että meidän ammattitaito ja meidän tehtävä on siirtää välillä tunteet sivuun ja miettiä asioita sitten eri suunnilta ja sitten tehdä niistä semmoinen yhteinen yhteenveto. Ja näillä eväillä ollaan tätä matkaa kuljettu ja ihania hetkiä ollaan nyt jo koettu. Kiitos Marko. Kyllä, me ollaan kuultu tosi erilaisissa ympäristöissä nyt tässä muutaman päivän aikana näitä kilpailijoita ja jokainen saa olla tosi ylpeä kyllä itsestään ja omasta suorituksestaan. Niin myöskin mun mielestä on tärkeää muistaa se, että kenenkään polku ei tarvitse olla samanlainen, että matkan varrella tulee paljon tärkeitä ja hienoja kokemuksia ja ne tajuu ehkä vasta jälkeenpäin myöskin, että mikä hyöty kaikesta oikeasti on ollut. Kiitos Katri. Mulla on ollut ilo ja kunnia, täällä on siis Ketonen, niin mulla on ollut ilo ja kunnia opettaa heitä. Mä oon tuore lauluopettaja ja on ollut kiva antaa heille työkaluja. Ja tänäänkin saatiin semmoisia aha-elämyksiä kilpailijoiden kanssa tuossa ihan treenien jälkeen. Tää on kyllä tosi kiva ollut seurata tätä ja meillä on kyllä ihan paras finalistijoukkue täällä. Upeita, kiitoksia paljon tuomarit. Hienoja kommentteja. Teillä on todellakin kokemusta ja taitoa kertoa näitä asioita ja opastaa myöskin finalisteja, niin kuin tuossa sanottiin. Hyvä yleisö, nyt eletään jännittäviä aikoja, nimittäin käydään pienellä mainoskatkolla ja kun tullaan takaisin, me tiedetään, ketkä neljä kilpailijaa ovat neljä superfinalistia. Nähdään kohta! Jykän grilli. Meiltä frisbeen kokoiset hampurilaiset ynnä muut annokset jokaiseen makuun. Perinteikästä nälänsiirtoa jo vuodesta 2002. Oltiin yövuoros, niin sitten Jarinkaan vähän ummistettiin silmiä. Ja nyt meillä on 500 000 ylimääräistä pussia maailman parasta lakua. Ei kukaan saa myytyä tuollaista määrää. Herra Tokmanni on saapunut tehtaan alueelle. Herra Tokmanni. Herra Lakritsi. Mukava nähdä taas. Saavuit kreivin aikaan. Maailman parasta lakritsia. 10 € pussi. Niinhän siinä taas kävi, että nyt saat Tokmannilta Kouvolan lakritsia vain noin 3 € pussi. Ja jatkossa niitä silmiä ei sitten ummisteta. Tervetuloa. Joka vuosi kaukana pohjoisessa todistetaan ainutlaatuista luonnonnäytelmää. Vaikka lauman toiminta voi vaikuttaa sekavalta, jokainen tietää tarkasti oman tehtävänsä. Tai ainakin lähes jokainen. Liikkeelle lähtöä edeltää tärkeä rituaali. Lauman matriarkka varmistaa, että laumalla riittää energiaa paitsi vaellukselle, myös kotiinpaluuseen. Vähennä autosi kulutusta kotimaisilla RVS-tuotteilla. Katso lisää rvs.fi.
Kun tarvitset nopeasti työntekijää, Keramoren pika-apu auttaa. Lähetämme työntekijän luoksesi 1-3 tunnin sisällä pääkaupunkiseudun alueella. Saat hetkessä tehokasta apua siivoukseen, muuttoon, rakennuksille tai keittiöön. Keramore.fi. Koronakapitalin laskurahoituksella saat yrityksesi kassakiertoon vauhtia. Muuta myyntilaskujesi pitkät maksuehdot nopeasti rahaksi. Ostamme myyntilaskusi kaikki tai vaikka yhden. Toimi siis nyt. Koronakapital.fi. Pulse A Disc Golf Academy is the world's biggest online platform for learning the curves and angles of the world's fastest growing sport. Register today and get access to clear and well-structured lessons and exercises from the very best ever to throw the disc. New content uploaded every week. Download the app and start learning today. Mun sydämeni kuuluu, sen ilot surut mitä vain. Elää sun kanssas tahdon, sun vuoksis maailman portit aukeaa. Elää, mä tuskin mahdoin, sua ennen kiinni kun portit jäi nuo. Muisto on nyt vain Lago Maggiore. Missä kohtasin armaani sun? Meille soit kaunis Lago Maggiore. Sä kuulut päivään jokaisen, sä kuulut aamuun ja iltaan. Tuot päivän riemun, joka vie mun päivän taas seuraa. Sen jo auke portit ihmeiden, se on Hernandon salaisuus ole. Hernandon salaisuus ole. Suudelman ja champagnea sun kanssas nautin. Vain tahdon tanssimaan. Rinnallasi onnen saan. Kitaroiden soiton, kun mä yössä kuulen. On kuin häitä vain, kallis armahain, meille soitettais. Aurinko, jos vain tahdot, niin sulla aina lämmin minais. Oho.
Edessä on tämän illan yksi jännittävimmistä hetkistä. Nimittäin meillä on tässä tieto, ketkä neljä näistä upeista finalisteista jatkavat superfinaaliin. Mutta ennen kuin me kerrotaan, ketä he ovat, tuomaristolla on muutama sananen näistä neljästä. Hyvä Marko. Mä katsoin tuossa älykellosta, että syke on yli 100 tällä hetkellä, että se kertoo tästä tunnelmasta aika paljon. Me ollaan pitkä päivä oltu täällä ja niin kuin sanottu tuossa äsken, että pitkä matka ollaan kuljettu finalistien kanssa yhdessä. Ja voin kyllä ihan rehellisesti kertoa, että tässä tämänkin päivän aikana niin tuolla tuomariston neuvottelupöydässä niin ollaan oikeasti väännetty ihan, ei nyt suoranaisesti kättä, mutta ollaan keskusteltu tosi paljon ja pitkään ja erilaisista näkökulmista ihan jokaisesta kilpailijasta. Mutta kyllä me kuitenkin sitten loppujen lopuksi lyötiin kättä tuossa äsken, kun käytiin vielä viimeinen niitti tähän kohtaan laittamassa, niin todettiin, että kyllä me ollaan kavereita vielä tästä eteenpäinkin, toivottavasti. Mutta jokainen teistä kilpailijasta suoriutui tänään tässä finaalilähetyksessä ehkä parhaiten koko tämän päivän aikana, ja siitä voisi antaa yhdet ylimääräiset aplodit. Koska me kaikki tiedetään, itsekin tämän kilpailun läpikäyneenä, niin tiedän sen, että tässä kohtaa siellä lavalla on ihan hirvittävän isot paineet. Se tavallaan pelko siitä putoamisesta ja tietynlainen pelko ja jännitys siitä jatkoon pääsemisestä, ne on molemmat niin kuin yhtä aikaa läsnä tässä hetkessä. Ja suoran lähetyksen paineet ja kaikki tämä, mitä ajattelee jo, mitä tulevaisuus tuo tullessaan erilaisilla vaihtoehdolla, niin se tekee siitä raastavaa seistä siinä rivissä. Ja sen takia mäkin puhun tosi pitkään, koska mä haluan pitkittää tätä piinaa. En halua tätä pitkittää enempää. Susanna ja HP, kiitos, olkaa hyvä. Marko. Huomaa, että sä oot radiossa nykyään töissä. Juttu vaan jatkuu. Ihanaa. Ollaanko me valmiita, HP? Mä otin susta vähän tukea, että mä kaadu, kun mäkin rupesin jännittää ihan hirveästi. Kyllä. Ensimmäinen superfinalisti, tai ensimmäinen kappale, mikä kuullaan, on Hei rakas. Ja ensimmäinen superfinalisti on Katja Karisukki! Toinen superfinaalissa kuultava kappale on Vanha sydän. Sen meille tulee esittämään Charlotte Saari! Kolmas superfinaalissa kuultava kappale on Sinä olet minun. Ja kolmas superfinalisti tänään täällä tangomarkkinoilla on Niilo Rantala! Superfinaalin päättää kappale Hiljaisuus. Ja neljäs superfinalisti on Pasi Flostrom! Näin on saatu superfinalisti nelikko kasaan. Onneksi olkoon kaikille finalisteille, onneksi olkoon kaikille teille muillekin. Ja nyt voitte mennä superfinalistit latautumaan. Ja kiitoksia. Annetaan aplodit meidän upeille finalisteille. Mielettömiä esityksiä, mieletön matka. Ja tässä vaiheessa palkitaan Seinäjoen tangomarkkinoiden sävellys- ja sanoituskilpailun voittan. Ja pyydetään tässä vaiheessa lavalle sävellys- ja sanoituskilpailun tuomariston puheenjohtaja vuoden 2004 Tango Kuningatar Hänkin, Johanna Debreceni, sekä teoston toimitusjohtaja Risto Salminen lavalle, sekä myöskin vuoden voittotangon Syntinen nainen tehnyt kappaleen tekijä Maiju Oja. Lämpimästi tervetuloa. Hyvää iltaa, arvoisat tangovieraat. Teosto on jo lähes 100 vuotta edustanut suomalaisia säveltäjiä, sanoittajia ja kustantajia. Eli lähes yhtä kauan kuin maassamme on ollut tangoa. Mutta mikään musiikki ei pysy elinvoimaisena, ellei se uusiudu. Siksi on hienoa, että tangomusiikki elää ja voi hyvin. Siitä osoituksena nämä upeat Seinäjoen tangomarkkinat. Onnea Seinäjoki, onnea tangomarkkinoiden organisaatio. Teoston tehtävänä on varmistaa, että uutta musiikkia syntyy. Me maksamme säveltäjille ja sanoittajille
keräämiämme tekijänoikeuskorvauksia jokaisesta kappaleesta, joka esitetään suomalaisilla tanssilavoilla, festivaaleilla, radiossa, televisiossa tai online-alustoilla. Näiden korvausten avulla säveltäjät ja sanoittajat voivat jatkaa musiikin luomistyötään. Musiikin säveltäminen ja sanoittaminen on harvinaislaatuinen taito, jota ei ole monella. Olen erittäin iloinen siitä, että tänäkin vuonna tangon sävellys- ja sanoituskilpailuun osallistui satoja, toinen toistaan hienompia uusia kappaleita. Asiantunteva tuomaristo on tehnyt merkittävän työn valitessaan niistä yhden voittajan. Tuomariston mielestä tangon tehtävä on koskettaa. Ja tämä tango sen totisesti teki. Siinä on ihmisyyttä, inhimillisyyttä. Me jokainen voidaan samaistua siihen. Tämä tango on voimakas ja dramaattinen, upea teos. Eli arvoisa yleisö, tangon sävellys- ja sanoituskilpailu vuonna 2023 voittaa Maiju Oja säveltämällään ja sanoittamallaan teoksella Syntinen nainen. Ja näin Johanna kukittaa ja palkitsee Maijun. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Ja meillä on hieno kunnia päästä kuulemaan ensi kertaa tämä upea tango, ja sen meille tulee esittämään vielä hetken hallitseva tango kuningatar Heta Halonen. Syntinen nainen, laitamilla kaupungin. Syntinen nainen, hukkuu illan varjoihin. Syntinen nainen, uupunut on elämään. Syntinen nainen, etsiessään itseään. Syntinen nainen, aivan hiljaa rukoilee. Syntinen nainen, pahuuttaan ei väärin. Syntinen nainen, mykkä haava sielussaan. Syntinen nainen, rakkautta vain janoaa. Syntinen nainen, yksin seisoo keskellä. Syntinen nainen, hauraat kädet kilpenään. Syntinen nainen, valmiina on iskuihin. Syntinen nainen, armahdettiin. Syntinen nainen, veden ääreen istuutuu. Syntinen nainen, syvyydestä heistuu. Syntinen nainen, kohtaa katse.
Kiitos, Heta. Upea kuulla jälleen sun laulua täällä tangolavalla. Mielenkiintoinen vuosi varmasti takana. Mitä kaikkea siihen on kuulunut? Kyllä, ihanaa olla täällä taas. Ja vuosi on ollut kyllä sellainen mukavasti työntäyteinen ja vauhdikas. Ja täytyy sanoa, että monet niistä haaveista, joita mulla oli, kun tähän kilpailuun lähdin ja sitä voittoa ja voittovuotta kuvittelin ja haaveilin, niin toteutui, että mä oon päässyt tekemään paljon tanssikeikkoja, tehnyt omaa musiikkia. Mulla on nyt uusi kappale tullut tällä viikolla suoratoistopalveluihin vika kerta, käykää kuuntelemassa. Ja sitten toi Messukeskuksen iso kriismusikaali ja sen naispäärooli oli tietty yksi tosi iso unelmien täyttymys. Upeita ovia on avautunut ja onko joku sellainen yksinkertainen vinkki tulevalle tangokuningattarelle? No mä sanoisin ehkä niin, että kuuntelee sitä omaa sydäntä ja on sille uskollinen, niin mä uskon, että se on se kestävin tie eteenpäin elämässä ja taiteessakin. Tuo varmasti totta. Kiitos Heta oikein paljon. Kiitos paljon. Nyt me käydään lyhyellä katkolla, jonka jälkeen päästään aloittamaan superfinaalikierros. Oltiin yövuoros, niin sit myö Jarinkaan vähän ummistettiin silmiä. Ja nyt meillä on 500 000 ylimääräistä pussia maailman parasta lakua. Ei kukaan saa myytyä tuollaista määrää. Herra Tokmanni on saapunut tehtaan alueelle. Herra Tokmanni. Herra Lakritsi. Mukava nähdä taas. Saavuit kreivin aikaan. Maailman parasta lakritsia. 10 € pussi. Niinhän siinä taas kävi, että nyt saat Tokmannilta Kouvolan lakritsia vain noin 3 € pussi. Ja jatkossa niitä silmiä ei sitten ummisteta. Tervetuloa. Joka vuosi kaukana pohjoisessa todistetaan ainutlaatuista luonnonnäytelmää. Vaikka lauman toiminta voi vaikuttaa sekavalta, jokainen tietää tarkasti oman tehtävänsä. Tai ainakin lähes jokainen. Liikkeelle lähtöä edeltää tärkeä rituaali. Lauman matriarkka varmistaa, että laumalla riittää energiaa paitsi vaellukselle, myös kotiinpaluuseen. Vähennä autosi kulutusta kotimaisilla RVS-tuotteilla. Katso lisää rvs.fi. Oikein hyvin. Älä välitä, sattuu sitä isommillekin. Suomen sairaalatukusta hoiva- ja hoitotarvikkeet myös yksityiskäyttöön. Sairaalatukku.com. Ne
Hitto on kyllä äiti vaasalaineissa. Jep. Varaa oma Vaasalain elämyksesi osoitteessa vaasalain.com. Kaupunki voi olla avaruuden pääkaupunki. Seinäjoki, avaruuden pääkaupunki. Alkaisin, jos susta kertoisin, joku toinen kertois kai kauniimmin. Mut joka askel, jonka otat pois päin musta, on kuin kehostaan ois irti, mieli huutaa silti. Voiko tunnettää meitä elää pidempään, niin puhutaanko silloin siitä kohtalosta? Hei rakas, kerro mulle, mikä on tää tunne, kun ei tunnu jaloissani maa. Voisin tehdä laulun kauniin tai kodistani valmiin, mut ilman sua ne ois seiniä vaan. Hei rakas, kerro mulle, mikä on tää tunne, kun ei riitä linnun ratakaan. Voisin tehdä kodin kauniin tai laulustani valmiin, mut ilman sua ne ois sointuja vaan. Jos nähdään samaa unta, niin onko se ees unta, kun samaan aikaan samat sanat sanotaan. Niin puhutaanko silloin siitä kohtalosta? Jota kyynisesti mietin, mut samalla mä tiesin, et maailman kaunein päivä se, kun sä jostain pohjan alta pois mut nostat. Hei rakas, kerro mulle, mikä on tää tunne, kun ei tunnu jaloissani maa. Voisin tehdä laulun kauniin tai kodistani valmiin, mut ilman sua ne ois seiniä vaan. Hei rakas, kerro mulle, mikä on tää tunne, kun ei tunnu jaloissani maa. Voisin tehdä kodin kauniin tai laulustani valmiin, mut ilman sua ne ois sointuja vaan. Kerro mulle, mikä on tää tunne, kun ei riitä linnun ratakaan. Voisin tehdä kodin kauniin tai laulustani valmiin, mut ilman sua ne ois sointuja vaan. Kiitos. Hyvä yleisö, Katja Karisukki. Onko ilon kyyneleet lähellä? Ilon kyyneleet ja rakkauden kyyneleet ja kaikki kyyneleet. Kaikki kyyneleet, juu. Kuunnellaan, mitä Margot Bjurström, esiintymisvalmentaja, on tästä mieltä. Bjurström.
Hierosti. Joo, siis esiintymisessä ja laulamisessa ja yleensäkin siinä yleensä edessä olemisessa on kauhean tärkeää mun mielestä ja varmaan aika monenkin mielestä se läsnäolo. Se kyky pystyä luomaan sellainen tilanne, että tämä on ainutkertaista, mitä me koetaan. Ja sulla on harvinainen kyky siihen. Sulla on todella vahva presence, niin kuin sanotaan. Ihana fokus ja selkeä esiintyminen. Sä laulat meille, sä laulat jotain tarinaa, mitä sä kerrot koko sydämestäsi. Ja se on ihan älyttömän arvokasta ja älyttömän ihanaa. Ja välillä liian harvinaista. Ja sit on vielä yksi tosi tärkeä asia. Me tiedät, että nähdään, sä oot ihanan rohkea ja sä oot niin kotona omassa nahassasi. Mut vielä superjuttu, sä teet kunniaa suomen kielelle. Mä kuulen sun jokaisen vokaalin, sun jokaisen konsonantin. Ja sä sanot ne niin kuin ne sanotaan. On E ja on I, eikä jotain siltä väliltä. Ja tää on minulle, Henkko, iso asia. Kiitos. Kiitoksia paljon, Marko. Kiitoksia, Katja Karisukki. Ja seuraavaksi lavalle saapuu toinen superfinalisti, Charlotta Saari, ja kappale on Vanha sydän. Upea Charlotta. Oh yeah.
Wow. Mä oon täällä. Huikeeta. Antti Ketonen, mitä haluat sanoa Charlottelle? Charlotte on niin valloittava persona, kun sä tuut siihen niin kuin yleisön eteen, niin susta näkee, kuinka paljon sä nautit siitä. Me nähtiin silloin ensimmäisen kerran joku kuukausi sitten, meillä oli Zoom-yhteys ja sun miehestä soitti siinä sitten pianoa ja meillä oli tosi hyvät sessiot ja mun mielestä sä oot niin kuin kehittynyt todella paljon laulajana ja mä uskon, että sulle tulee pitkä ura. Mä tykkään susta tosi paljon laulajana. Kiitos paljon. Kiitos Antti. Kiitos Charlotte. Seuraavaksi me päästään kuulemaan, kuinka Lauri Tähkän tuotanto taipuu tangoksi. Kappale Sinä olet minun ja sen meille esittää Niilo Rantala. Kiitoksia, Niilo Rantala. Kiitoksia. Sait kyyneliin. Miten kommentoi Katri Ylander? Apua. Oi kiitos Niilo sun upeasta muusikoudesta ja sun monipuolisuudesta. Se loistaa läpi. Kiitos, että loistat meille. Kiitos.
Kiitoksia Katri kommenteista. Kiitos paljon Niilo. Seuraavaksi kuullaan ihana kappale Niin ikään hiljaisuus. Ja viimeinen superfinalistimme Pasi Flodström. Niin, sit myö Jarinkaan vähän ummistettiin silmiä. Ja nyt meillä on 500 000 ylimääräistä pussia maailman parasta lakua. Ei kukaan saa myytyä tuollaista määrää. Herra Tokmanni on saapunut tehtaan alueelle. Herra Tokmanni. Herra Lakritsi. Mukava nähdä taas. Saavuit kreivin aikaan. Maailman parasta lakritsia. 10 € pussi. Niinhän siinä taas kävi, että nyt saat Tokmannilta Kouvolan lakritsia vain noin 3 € pussi. Ja jatkossa niitä silmiä ei sitten ummisteta. Tervetuloa. Jykän grilli. Meiltä Frisbeen kokoiset hampurilaiset ynnä muut annokset jokaiseen makuun. Perinteikästä nälänsiirtoa jo vuodesta 2002. Hoviruoka. On huvivaltio vauhti, vai tämä, joka vuotinen matkamme pää. Ilo ylin ja riura ja toivon, huvivaltio vauhti. Jaksellut. Oikein hyvin. Älä välitä, sattuu sitä isommillekin. Suomen sairaalatukusta. Hoiva- ja hoitotarvikkeet myös yksityiskäyttöön. Sairaalatukku.com. Nyt on kyllä äiti vaasalaineissa. Jep. Varaa oma Vaasalain elämyksesi osoitteessa vaasalain.com. Kaupunki voi olla avaruuden pääkaupunki. Seinäjoki, avaruuden pääkaupunki. Teisestä askeleen. Sä vireen kaadut, tilasi henkeet.
et sano sanakaan. Sä tuijotat mun niskaa vaan, samalla kun mä leikin nukkuvaan. Liian usein kaipaan niitä hetkiä, et saisin yksin nukahtaa ja herätä. Ei tarvis jännittää ja sisintänsä selvittää, kun ei sitä ymmärrä itsekään. Mä tiedän sun on vaikea ymmärtää, haluan sun lähelle. Joo, ja voi kun se riittäisi sullekin, niin tää kaikki vois jatkuu paljon helpommin. Mulle tämä syvä hiljaisuus kuin huono valheus. En voi sanoa suoraakaan, et jo edelleen ahdistaa, kun me sitä jätäis sitten kelaamaan. Kiitos Pasi upeasta tulkinnasta. Eija Kantola, mitä viestiä Pasille? Kiitos Pasi, oli ihana esitys jälleen. Ja sä oot niin jotenkin kotona siellä lavalla, että sen näkee, että sä nautit siitä esiintymisestä. Sua on tosi helppo katsella ja kuunnella. Ja sulla on tosi persoonallinen ääni. Se on myöskin tärkeää, että erottuu joukosta. Se on tommonen ihanan samettinen, jopa ehkä hunajainen. Kiitos Pasi. Kiitos Heija. Kiitoksia kaikille superfinalisteille. Nyt on kaikki kappaleet kuultu. Onko teillä suosikki löytynyt? Täällä on aikamoinen tunnelma täällä Seinäjoki-areenassa. Ja tässä kohtaa kiitetään myöskin meidän upeaa yhtyettä. Sami Pitkämö orkestereineen, tango-orkesteri. Raivoisat aplodit heille. Mahtavia sovituksia. Illan viimeisestä esiintymisestä ja esityksestä vastaa tämän hetken hallitseva tango-kuningas Keijo Hietikko. Tervetuloa. Hei vaan hei. Hei. Minkälainen tangovuosi on ollut? Aika kiireinen. On ollut vähän sopivasti vanhaa ja aika paljon tullut uutta asiaa.
Joo. Minkälaisia ohjeita sä antaisit nyt tulevalle kuninkaalle, kun hän kohta sinun kruunusi saa, niin onko sulla jotain semmoista, mitä sä et ehkä osannut odottaa, että hei, tää on ihan tärkeä muistaa. Muistakaa käydä yleisön kanssa myös siellä keikan ulkopuolella keskusteluja ja jutteluja ja menkää vaihtelemaan kuulumisia ja yleisölle sitä tehdään, niin muistakaa ottaa he huomioon. Hieno viesti. Tärkeä viesti. Nyt päästään kuulemaan kappale Tää katsotaan ja tää on sun ja Eija Hinkkalan käsiala. Ole hyvä. Olin 15 vuotta sitten, kun aloin opetella rakkautta sun kanssa. Olin järkyttävän ujo, sain tuskin sanaa suusta. Sain sentään pussattua sua peiton alla piilossa. En tuonut kukkii tai siideri, mut korjasin sun skootterin ja ajattelin. Sun käsi mun käteen vaan, tulkoon mitä vaan. Hutia tai osumaan, tää katotaan. Sun käsi mun käteen vaan, tulkoon mitä vaan. Yhdessä tää katotaan. Keksin yhä sata syytä salata mun heitä. Mut sä tunnet herkät kohdat ihon alla minussa. Harvoin tuon kukkii tai kuohari, mut korjaan sun volkkarin ja vieläkin. Sun käsi mun käteen vaan, tulkoon mitä vaan. Utia tai osumaan. Tai osumaa, tää katsotaan. Sun käsi mun käteen vaan, tulkoon mitä vaan. Hutia tai osumaa, tää katsotaan. Sun käsi mun käteen vaan, tulkoon mitä vaan. Yhdessä kaunis, kiitos. Hei rakas, kerro mulle, mikä on tää tunne, kun ei tunnu jaloissani maa. Voisin tehdä laulun kauniin tai kodistani valmiin, mut ilman sua ne ois seiniä vaan. Oi, jos se ois niin, hukkuisin huokauksiin. Valvoisin lakanat ryttyyn, saisin kaikestakin ja varmista.
hetki, kun kerrotaan Tango kuninkaalliset 2023. Täällä on varmasti pulssi näillä neljällä superfinalistilla ihan tapissa. Täällä on palkitsemassa vielä hallitsevat kuninkaalliset Tango kuningatar Heta Halonen ja Tango kuningas Keijo Hietikko. Sekä myöskin Tango kuninkaalliset ry yhdessä seuraajien kanssa tukee uusia kuninkaallisia 1 000 euron avustuksilla. Ja stipendit tulee luovuttamaan Tango ry:n puheenjohtaja Tango kuningas niin ikään Aki Samuli. Ja näin jännittävällä hetkellä meillä on tuomaristo, joka on tehnyt erittäin vaikeita päätöksiä. Tässä kohtaa katseet käännetään sinne tuomariston puheenjohtajaan Marko Maunuksella. Hoho. Olette kyllä ainutlaatuisia tyyppejä, ihan jokainen. Me ollaan tuomariston kanssa mietitty ja puhuttu teidän jokaisen kohdalla jo tämän päivän aikana hyvin pitkään, kaikkien teidän 10 kohdalla tarkkaan teidän kaikkia vahvuuksia, teidän kaikkia mahdollisia heikkouksia ja tehty niistä yhteenvetoja. Ja tässä kohtaa uskallan jo ihan varmasti sanoa, että teillä kaikilla, teillä neljällä, jotka nyt odotatte siinä tulosta, tulee olemaan varmasti upeita hetkiä tulevaisuudessa musiikin parilla, mihin se sitten ikinä teitä viekään. Me ollaan yhdessä itketty, me ollaan yhdessä naurettu teidän kanssa, me ollaan eletty yhdessä tämä matka ja me ollaan tehty päätös. Ja se päätös on meillä tässä käsillämme. Hyvä yleisö, vuoden 2023 Tango kuningas on Pasi Flodström! Pasi Flodström Harjavallasta saa kruunun päänsä ja näin Keijo Hietikko laittaa kruunun Pasille ja meillä on kuningas vuosimallia 2023 löytynyt. Onneksi olkoon upea baritoni, vai onkohan basso jopa mahtavalla soundilla. Ja Aki Samuli antaa stipendin. Vuoden 2023 Tango kuningatar on Charlotte Saari! Tango kuningatar Charlotte Saari. Ja siellä jo onnen kyyneletkin tippuvat silmistä selkeästi. Niin pitääkin. Upea kilpailu on takana. Uudet kuninkaalliset on kruunattu tässä vaiheessa. On aika kiitosten. Kiitos Sami Pitkämon orkesteri. Kiitoksia tuomarit. Kiitos kaikki finalistit ja kilpailuun hakeneet. Kiitos yleisö Seinäjoki Areena, Etelä-Pohjanmaa. Hiljaa yössä Tango Areena hiljenee, mutta vain vuodeksi. Me palaamme jälleen. Kyllä näin. Nähdään taas hiljaa yössä. Hyvää illan jatkoa, Manuoli! Thank you.
mitenkään tukki jaksellut. Oikein hyvin. Älä välitä, sattuu sitä isommillekin. Suomen sairaalatukusta. Hoiva- ja hoitotarvikkeet myös yksityiskäyttöön. Sairaalatukku.com. Nyt on kyllä äiti vaasalaineissa. Jep. Varaa oma Vaasalain elämyksesi osoitteessa vaasalain.com. Kaupunki voi olla avaruuden pääkaupunki. Seinäjoki, avaruuden pääkaupunki.